No niin, terve kaikille ja tervetuloa seuraamaan tätä videota tänne Nostalgia-nurkkaukseen, mikä on seurakunnan yläkerrassa. Joskus ajateltiin, että tämä voisi olla tämmöinen kokoustila, mutta ei sitä saatu sitä koskaan käyttöön, mutta käytetään tämä nyt tällaista kuvauksessa. Tällä videolla me puhutaan pikkasen kristittyjen vainoista ja 15. päivä tammikuuta itse asiassa julkaistiin World Watch Listin tekemänä uusi lista. Ja jos et ole koskaan katsonut tämmöistä listaa, niin se tutkii 150 eri maata ympäri maailmaa ja sitten tekee listan 50 maasta, missä on eniten kristittyjä vainoa. Ihan tämmöisiä muutamia poimintoja siitä listalta. Kiina on noussut sieltä 27 sijalle 23. Ja Kiinassa viime vuosina kristittyjen tämmöinen valvonta on lisääntynyt ja Kiinasta sanotaan, että tämä hallitus kokee tietynlaista semmoista uhkaa niistä kristityistä ja sen takia niitä halutaan yhä enemmässä väärin yrittää rajoittaa heidän toimintaansa ja valvoa sitä toimintaa, että minkälaista se on, että se ei vaan ole sitten uhkana tälle hallitukselle, mikä sitten Kiinassa on. Ja esimerkiksi Kiinassa alle 18-vuotiaiden kokoontuminen seurakunnassa on kokonaan kielletty. Eli tämmöisiä muutoksia Kiinassa ja sen takia se on sitten tällä listalla noussut ylöspäin. Toinen sitten muutos, mitä tässä listalla, minkä poimin, on toisesta isosta valtiosta, Intiasta. Ja siellä myös kristittyjen vainot on lisääntynyt aika paljon. Intian hallituksessa on levinnyt tämmöinen ideologia, missä jotta sä voit olla intialainen, sun pitäisi olla myös hindulainen. Ja tää on huonoja uutisia kristityille siinä maassa ja myös muille vähemmistöryhmille. Nimittäin myös Intia on panostanut tosi paljon tämmöisiin biometrisiin tunnistusjärjestelmiin, missä sitä pystytään valvomaan, että missä kansalaiset menee ja mahdollisesti saamaan heitä kiinni. Eli jos haluttaisiin tämmöisiä käyttää, niin se olisi todella huono uutinen esimerkiksi kristityille Intiassa. Ja sen takia Intia on nyt ensimmäistä kertaa sitten yltänyt top 10 listaan maailmalla valitettavasti. Yksi tämmöinen trendi, mikä on myös näkyvissä tässä listalla, on se, että käytännössä melkein kaikissa näissä top 50 maissa kristittyjen vainot on pelkästään lisääntyneet. Hyvin harvassa maassa kristittyjen vainot on millään tavalla vähentynyt, eli oltaisiin menty parempaan suuntaan. Jos haluat lukea tästä listasta enemmän, niin mä jätän tähän videon alle linkin siitä listasta. Se on ihan tutustumisen arvoinen lista lukea ja lukea sieltä vähän laajemmin näistä poiminnoista. Yksi sellainen kysymys, mikä tässä herää, kun lukee tätä listaa, on se, että minkälainen on seurakunta, joka on unohtanut vainotun seurakunnan? Ensimmäinen tämä ajatus, mikä ehkä tulee mieleen, on, että Uusi testamentti on suurimmilta osin kirjoitettu vainojen alla. Eli useasti, jos sä luet Raamattua, ihmiset saa kokea nimenomaan Jumalan apua niissä hetkissä, kun he oli siellä vainoissa. Ja he sai kokea sen, että mitä on kantaa sitä todistusta Jeesuksesta ja kantaa sitä vainoa Jeesuksen nimen tähden. Monet näistä Uuden testamentin kirjoituksista on myös kirjoitettu nimenomaan vankeudessa. Ja jollakin tavalla, jos me unohdetaan se, mitä oli olla näillä ihmisillä siellä vankeudessa, vainoissa, mutta myös muualla päin maailmassa, me ehkä jollakin tavalla kadotetaan jonkinlaista näkökykyä siihen, mistä Raamattu ehkä puhuu. Raamattu usein kuvaa taivasten valtakuntaa ja myös meidän uskoa aarteena. Ja esimerkiksi vaikka Matteuksen evankeliumissa luvussa 13.44, jos haluat käydä lukemassa, niin siellä kuvataan tätä yhtä miestä Jeesuksen vertauksessa, jossa hän myi kaiken muun, että sai sen aarteen itsellensä. No toiseksi sitten seurakunta, joka elää tämmöistä turvallista aikaa, voi myös käydä veltoksi. Ja usko ei ole enää tämmöinen aarre, josta pidetään kiinni. Ja ehkä Jumala-suhteestakin saattaa tulla sellainen asia, mikä on ehkä vaan tukemassa tämmöistä länsimaalaista hyvinvointia. Eli usko ei ole enää sellainen aarre, mistä pidetään kiinni, vaan uskosta syntyykin tämmöinen käyttötavara, jota käytetään niin pitkään, kun se vaan tukee mun hyvinvointia. Ja sitten kun mä enää tarvitse sitä, niin se pistetään poissa. Toisaalta
voidaan ajatella, että usko pitäisi aina olla jollakin tavalla relevanttia meidän elämässä. Eli se tarkoittaa sitä, että uskolla ja Raamatulla pitää olla aina joku kosketuspinta ihmisen elämässä. Muutenhan se jää aika kaukaiseksi asiaksi. Ja sen takia tämmöinen ajatus, että ehkä meidän, jotka eletään kuitenkin aika turvallisessa maassa, olla kristitty ja toteuttaa seurakuntaa, niin ehkä meille se kosketuspinta pitäisi olla enemmänkin kiitollisuus siitä, että me saadaan elää tämmöistä aikaa. Ja Jumala on antanut meille tiettyjä siunauksia Suomessa. Ehkä toinen tämmöinen vielä kosketuspinta, mitä me voitaisiin löytää, on se, että toteutetaanko me lähetyskäskyä. Mä uskon, että lähetyskäsky on ehkä semmoinen asia, missä me joudutaan kokemaan seurakuntana ja yksilö uskovina riippuvuutta Jumalasta. Elikkä nämä on ehkä tämmöisiä parempia kosketuspintoja kuin se, että käyttää Jumalaa tämmöisenä keppihevosina, jonka päällä ratsastetaan länsimaalaisen hyvinvoinnin saattelemana. Ja ehkä sitä unohdetaan se todellinen uskon merkitys ja riippuvuus Jumalasta. Ja myös se, että usko on sellainen aarre, mikä me saadaan omistaa ja mikä me ollaan löydetty meidän elämässä. No sitten vielä lopuksi tämmöinen ajatus kuin maanalaisen seurakunnan harjoitus. Ja hebrealaiskirjassa luen sieltä 13 ja 3. Muistakaa vankeja, niin kuin olisitte itsekin heidän kanssaan vangittuina. Eli Raamattu haastaa meitä tietyllä tavalla näkemään laajemmin maailmaa ja myös seurakuntaa ja muistamaan niitä, jotka joutuu kokemaan vainoa, olemaan vankina ja olla heidän tukenansa siinä asiassa. Tämä korona-aika on ehkä semmoinen hyvä harjoitus meille ja hyvä semmoinen samaistumisen kohta, miltä tuntuisi elää semmoisessa maassa, missä ei saisi olla kristitty tai ei saisi kokoontua seurakuntana. Ensimmäinen haaste, mikä tulee tietenkin, on, että miten me pidetään huolta omasta jumalasuhteesta. Monet meistä on tottunut käymään seurakunnassa, ja seurakunta on se paikka, missä me huolehditaan siitä jumalasuhteesta. Eli seurakunnassa me koetaan sitä, että me saadaan opetusta, me voidaan käsitellä sitä meidän hengellistä puolta ihmisinä. Onneksi meillä kuitenkin Suomessa on paljon hyviä opetuksia netissä, ja tällä hetkellä monet seurakunnat tekee nimenomaan materiaalia YouTubeen ja omille web-sivuille ja niin poispäin. Että uskon ainakin, että opetusta löytyy, jos sitä haluaa kuunnella netistä tällä hetkellä. Eli jumalasuhdetta voi hoitaa tämmöisenäkin aikana, ainakin Suomessa kutakuinkin aika hyvin. Mutta ehkä sitten semmoinen suurempi haaste, mikä tänä päivänä on se, että miten me pidetään huolta meidän seurakuntayhteydestä. Ja tämä on ehkä semmoinen tietynlainen testi siihen, että onko seurakunta ollut semmoinen paikka, missä ihmiset on saanut solmia ihmissuhteita toistensa kanssa. Ja jos sulla on paljon hyviä kavereita, niin suosittelen soittamaan heille, pitämään heihin yhteyttä. Ja oot varmasti jo tehnytkin sillä tavalla. Mutta jos oot kokenut ehkä, että olet jäänyt vähän yksinäiseksi ja ulkopuoliseksi, niin rohkaisu sanoo sulle, että koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa niiden ihmissuhteiden solmimista. Ja mä uskon, että monet ihmiset haluaa kuulla susta ja olla sun elämässä läsnä, niin ota rohkeasti yhteyttä ihmisiin ja ala rohkeasti solmia niitä ihmissuhteita. Ja se varmasti maksaa sulle myös sitä takaa sitten, sitä aikaa ja vaivaa. Kiitos, että seurasit tätä videota ja yritän tehdä nyt joka tiistaiksi uuden videon, ainakin tämän korona-ajaksi. Ja siunausta viikkoon kaikille. Näkemiin.